meillä on kalastaja, yksi Krister Hackman, joka kalastaa meidän kanssa, ja sitten meidän yksi keittäjä, Krikke, kalastaa tosi paljon hänen kanssaan. Me kalastetaan sähköveneellä, eli se on, ei me edes polttoaineisiin mitään niin kuin päästöjä. Ja tämä on ihan niin kuin meidän lähivesillä, meidän omat kalastusvedet, mistä nostetaan. Lähinnä ahventa, kuhaa, särkeä kalastetaan kanssa jonkun verran, ja joskus meillä on ollut lahnaakin listalla. Se on tosi kiva juttu kyllä tämä, että saatiin tämä kalastushomma toimimaan, ja sitten tämä kalastaja Krister, niin hän samalla myös kerää meille marjoja ja sieniä tuolta lähimetsistä, ja panostetaan kyllä tosi paljon tämmöiseen niin kuin lähiruokaa täällä platsissa.